nyt. Moro, se on Ara täällä ja tänään ollaan etsiä vähän uusia uimahyppymestoja. Täällä on aika kovia paikkoja, 20 metriä korkea, sieltä mennään hyppiin vähän tänään. Katsotaan mitä tulee. Niin, tänään mennään vähän hyppiin tonne, katsotaan kelle käy jotain, toivotaan ettei kellekään, mutta ei se mitä maa jos käy. Jep. Tänään mennään tästä 20 jos uskaltaa, ei varmaan kyllä, uskalla, kyllä mutta... uskaltaa. Joo, tuskin. Yes. Backflippi, se on päivän tavoite. Ai 20. Ei, no, kun se ei 8 metriä. Noin. Yes. Mut joo, katsotaan mitä tulee. Mennään etsiin paikat. No niin, nyt on spotit löydetty. Tää on kyllä nätti paikka, mut ei muut kuin hyppää. Mä... Hyvin menee. Ei mennä paita lähteä irti, kun on ihan hiessä, mut nyt vähän sataa, mut se ei haittaa mitään. Menikö se, hyvin? On se nätti, siis on niinku niin cleania suorittamista. Ihan. Aika lämpintä on. Oikeesti. Joo joo. Tältä vaan, lämpintä on. Oi että! Okei, mä lähden kotiin täältä. Mä lähden, moikka! Mä lähden kotiin täältä, tää riitti mulle. Niin, Salla vetää nyt backerin tästä. Laskemalle. 3, 2, 1. Ai. Sattuks pahasti? Mutta kyllä tästä selvitään. No sä ainakin yritit ja se oli hieno se alku. Mä ainakin hyppäsin ja yep. Pääasia voi sanoa, että on hyvä. Todellakin respect oikeesti. Olisikö joku kunnon klippi? Oot varma sellaan, et sä haluu täältä? Joo. Okei, tosta lähtee. Sit mennään. Toi on hieno. Joo, sit kato tossa. Ja... Mä otan nenät viekin. Ai, mä tulin ihan selälleen. Ihan suoraan. Oi jättä. No niin, nyt on lämmittelyhypyt vedetty. Seuraavaksi mennään tsekkaan toi 20 metrin kallio tuolta. Sieltä pitäisi vielä hyppää. Mut katsotaan miten käy, katsotaan uskaltaako. Jees, täällä ollaan louhoksilla uimassa. Hyvältä näyttää, keli on kuin morsian. Todellakin. Ja vesi on lämmintä, kaikki on hyvin. Kohta me päästetään meidän hyppiäpoika Arttu hyppimään. Se on ottanut koko päivän niin koko ilo, päivä, että se pääsee päivä hyppimään. Mut tosiaan... Arttu just lupasi, että se heittää kolmoispäkkärin 20 metristä. Yeah. Sorry bro. Okei, no ehkä yksi päkkäri. Mä harkitsen sitä, mutta toi 3 ei tänään. Mä en halua kuolla tänään. Mä olen Los Angelesiin viikon päästä tasa. Ei tänään vielä, mutta yhden mä voin ehkä vetää 20. Nyt lähdetään vetää 20 backkäriä. Mä lupasin, pakko tehdä, kulmattaa ihan sikana. Mut toivotaan, että tekee mitään pahaa. Mä en ikinä heittänyt näin korkealle, tää on eka kerta, mut... Rehellisesti mua pelottaa. Mua harvoin pelottaa, mutta nyt mua pelottaa. Mä en tiedä mitä pitäisi sanoa. Syke on ihan hullu korkealla, mut... Koht lähtee. Oh my god. Kyllä se menee hyvin. Ei mitään hätää. En mä kuole. Okei, mä pelottaa ihan sairaasti. Jees, se sauta. Oikeesti mä pelottaa ihan sairaasti. Jees! Oh my god, vitsi toi oli hullu! Sä oot mies! Vitsi toi oli hullu! Ei kyllä tee ehkä uudestaan, mutta...
oli se ihan kiva. Tää oli ihan huuttu. Arttu, you are the man. Unbelievable. Mistä käynyt tohon? Unbelievable. Tää fiilis. It's crazy. This is the man. 20 meters. Right here, look at this guy. 20 meter backflip. Too much adrenaline. I love it. I love it. This guy is crazy. Absolutely crazy man. I couldn't ever do that. That feeling, like, really. Best feeling ever. Best feeling ever. Crazy but lovely. Yeah. How did it feel in the air? I don't know. I think just slow. Almost I landed. It was good. It was a good landing for 20 meters. Definitely. Okay, thanks. Yeah. Very good feeling now. Woohoo. You know guys, now we are running out of height. It's like 20 meters is done. Yeah. Nothing is enough for this guy. Yeah. Next time, maybe 25 meters, I don't know. Let's see. I want more. Se on sataa hullu, niin kuin varmaan näkyy. Aurinko ripottelee, mutta ei mitään. Suomi kesä. Jep, kuuluu asia, ei voi mitään. Tätä tää on. Mut hei, oli sikä kiva päivä. Kiitti kaikille, ketä oli messissä. Kiitti kaikille uusille frendeille, ketä me tavattiin täällä, jos te katsotte tätä videoa. Ja mut hei, kannattaa tilaa mun kanava. Mä olen jos Los Angelesiin viikon päästä. Sieltä tulee varmasti uusia videoita. Joten kannattaa tsekkailla ja mitäs muuta. Tilatkaa sun kanavaa, tykkäälkää ja jakakaa. Kyllä fiilistelee Artun videoita. Siellä on hienoa matskua oikeesti. Aja tehnyt kiitos. Ja niin. Shout out Joonalle. Joona on homeboy. Mulla on YouTube, mutta Instagramissa Joona Mika. Ja kävi seuraa. Kaikki seuraa. Ei mitään. Kiitos kaikille videoja. Nähdään ensi videossa. Moro.